Hei kaikille! Täällä Epästailu ja nyt mä teen videon, jossa mä näytän mun uuden petsin ja se on oikeasti seisova. Kilatkaa seisova! Ja se tulee vähän tällainen video. Eikä laittaa kameraa hyvin, mutta kuitenkin seisova. Löysin kepputojalta seisovan. Se on todella ihan sopiinen. Sitten tulee uusi aihe. Mä en tiedä, koska mä aloitan sitä, mutta kuitenkin. Joo. Te ette varmaan jaksa odottaa, että mä näytän. Että mä näytän ton seisovan. En mäkään jaksa ottaa, että mä näytän teille ton seisovaa, koska mä oon niin jännittänyt, että mitä mieltä te olette tuosta seisovasta. Toivon, että laitatte kommenttia ja tykkäystä, jos ja tilatkaa ja sanokaa kaikille siskoille ja veljille, ehkä ei veljille, siskoille ja sisajuksille ja kaikille tyypeille, että tilaakaa, jos tykkäätte petsistä, mutta kuitenkin. Tää on niin ihana päivä. Mä sain sen tänään. Se maksoi 65 € tai jotain. Ja netissä, siis tuolla otkaa. Nyt on päivä. Siis netissä, tai mikäli olikohan IB:stä, kun katsoimme siellä Kepiksellä. eBay tai toi.fi, en ole varma, mutta kuitenkin, jos ei siellä, niin se oli 95 € ehkä, tai 90 € oikeasti, niin kallis. Yksi seisova. No joo, ne kyllä vähän liiottelee ne tyypit, jotka meni laittamaan tän seisovan myyntiin siellä IB:ssä tai toi.fiissä, niin ne vähän liiottelee. Laittaa oikeita tarjouksia. Mutta kuitenkin, kun me katsottiin, ja toi oli vaan jotain 65 €, se oli vielä tupla, tai silleen haipinainen, niin olihan se nyt pakko ostaa, jos se olisi niinku tuolla netissä maksaa jotain 90 €, niin olihan se nyt pakko mulle ostaa. Ja mulla on nyt 4 seisovaa. Koska otkaa. Ei sitäkään. Kyllä seisovia. Seisovia! Okei, nyt kuitenkin. Eli 4, tai itse asiassa mulla on 6 seisovaa nyt. 6 seisovaa. Kilakkaa 6 seisovaa. Mutta kuitenkin, eiköhän me aloiteta tämän videon tylsä alku ja loppupäätä. Eli näytän nyt jalat. Jalat näkyvät parhaimmillaan videolla tuolla. Näyttää uudestaan. Siinä on kaikki jalat. Koiva. God! Oh my god! Oikeasti! Tää on ihan lovely. Siis kyseessä on superkissa.
kissa. Tai ihan sama miten te nyt sanottekaan. Mä en tiedä tuon viallista nimeä, mutta kuitenkin tämä superkissa seisova ja sama. Kuitenkin tämä. Ja parhain puoli tässä on se. Tää on aito. Tää on niin aito. Tää on aito. Ja tuolla lukee LPS. Ihana. Tuolla on reikä. Ja sitten tuolla lukee kaikki hospital-merkit tällaiset. Ihana. Ja tiedoksenne vaan, että toi ei ole mun näinpipetsi. Tää pysyy edelleen mun näinpipetsinä. Ja sitten toi on toiseksi, koska tää on niin ihana. Että voi käsittää kuinka paljon mä rakastan. Ihana petsiä. Ja tässä ei ole paljon virheitäkään niinku sellaisia. Tuolla lukee LPS myös tolleen janskasti. Ja tästä tulee myös sarjaa, ja älkää ihmetelkö, että tää on lähempänä kameraa, niin tää näyttää isommalta. Mä otan tämän kauemmaksi ja sitten tämän. Eli joo, tämä. Ihana petsi. Mä vielä tässä käsittää, että ostettiin toi. Ja tosiaan siitä tulee uusi sarja. Ja no mä en paljon siitä kerro, tai mä en kerro siitä nyt sarjasta nyt paljon, koska muuten te tavallaan tietäisitte sen jujun, joten saatte sitten katsoa, kun se sarja tulee, niin saatte sitten katsoa. Mutta joo, enköhän mä lopeta tästä. Moi moi! Hei! Oh. Moikka!